Simba on marraskuussa 2018 käynnistynyt EU:n Horizon 2020-ohjelman rahoittama kansainvälinen hanke, jonka yhtenä tavoitteena on tuottaa ja testata uusia vaihtoehtoja nykyisten kalarehujen kalapohjaisille raaka-aineille. Hankkeen aikana kehitettiin 2 erilaista koerehua, joiden vaikutuksia eri kalalajien kasvuun ja terveyteen testattiin yhtäaikaisesti 3 eri laitoksella Suomessa, Norjassa ja Espanjassa. Suomessa ruokintakokeen toteutuspaikkana oli Luken Paltamon toimipaikka. Rehuina käytettiin standardirehun lisäksi 2 erilaista koerehua, joista puolet perusrehun kalapohjaisista raaka-aineista korvattiin osittain laktofermentoiduilla kasviraaka-aineilla, tässä kokeessa soija, merilevällä sekä rapsilla. Rehujen kasviperäiset raaka-aineet tehtiin Tanskassa ja koerehut valmistettiin Portugalissa. Täällä Paltamossa tehdyssä kokeessa testikaloina käytettiin Nevankantaa olevia 2-kesäisiä merilohia. Kalat merkittiin yksilöllisillä PIT-merkeillä ja jaettiin satunnaisesti 3 eri ryhmään, kaikkiaan 9 koealtaaseen. Jokaiseen altaaseen tuli 150, painoltaan noin 30 grammaista merilohta. Alkupunnitus tehtiin syyskuun alussa 2020, joten jokaisen kalan yksilöllinen lähtöpituus ja paino oli selvillä ennen kokeen alkua. Koe käynnistyi viikon totuttelujakson jälkeen. Kokeen aikana testikalojen hyvinvointia seurattiin päivittäin ja altaat puhdistettiin normaalin hoitokäytännön mukaisesti. 10 viikkoa kestäneen ruokintakokeen aikana kaikki kalat punnittiin 2 kertaa. Samalla seurattiin niiden yleistä kuntoa ja terveyttä sekä toteutettiin näytteenotto-ohjelmaa. Ravitsemuksellisten tavoitteiden lisäksi näillä uusilla rehuilla tavoitellaan positiivisia terveysvaikutuksia kaloille. Testirehujen fermentoidulla ainesosilla pyritään vaikuttamaan kalojen suoliston mikrobiomin koostumukseen, sillä tiedetään, että jo lyhytaikainenkin ruokavalion muutos vaikuttaa mikrobiomin koostumukseen. Ruokintakokeissa näitä mahdollisia mikrobiomimuutoksia on selvitetty ottamalla suolistonäytteitä eri koeryhmien kaloista. Lajistokoostumuksen määritys perustuu metagenomiikkaan, missä suolistomikrobit tunnistetaan DNA:n perusteella. Kala-altaisiin tulevista ja lähtevistä vesistä on otettu vesinäytteitä ravinnetasojen määrittämiseksi. 10 viikon tulos osoitti, että koerehut maistuivat testikaloille hyvin ja kalat kasvoivat odotetusti. Kalat pysyivät terveinä koko koejakson ajan ja kalojen yleiskuntoa kuvaava kuntokerroin oli kaikissa kasvatusryhmissä hyvä. Tuloksia koerehujen tuottamista mahdollisista mikrobiomimuutoksista on odotettavissa vuoden 2022 aikana.